No niin, tältä näyttää GeoGebran aloitusnäyttö. Pääset tähän vaikka ihan Googlesta hakemalla ton GeoGebra-hakusanalla. Ja kun me halutaan piirtää yhtälöparien kuvaajia, niin otetaan tuosta toi kalkulaattori. Näin. Yes. Ja nyt tähän tupsahti tämmöinen koordinaatisto, ja täällä vasemmalla puolella on paikka, mihin mä voin näpytellä niiden kahden muuttojen yhtälöitä tänne näköiselle. No katsotaan. Mä otan vaikka tuon saman yhtälöparin, mikä meillä oppikirjassa on sivulla 46. Ensimmäinen suora on tämmöinen kuin y on miinus x plus 4. Noin. Ja huomasitte, että samaan aikaan kun mä näpyttelin, niin se ilmestyi tonne koordinaatistoon se suora. Se on nyt siinä. Painan enteriä. Ja nyt tuossa näkyy tuo vihreä pallo, tarkoittaa, että se on täällä tämä vihreä suora tässä kuvassa. Se antoi sille nimen f tuolle funktiolle, se f näkyy tuolla kanssa. Okei, siinä on meidän ensimmäinen suora. Ja toinen suora näyttäisi tämmöiseltä. Y on x miinus 2. Ja painan taas enteriä. Tuossa se on nyt toi sininen suora. Ja tässä on nyt se meidän kirjassa sivulla 46 ollut yhtälöpari. Tuossa on 2 yhtälöä, kummallakin ääretön määrä ratkaisuja, mutta vaan yksi lukupari x, y on semmoinen, mikä ratkaisee nämä molemmat samaan aikaan. Ja mä näen sen vastauksen tosta. Okei, tällä kertaa siinä on tasaluku, x on 3 ja y on 1, niin mä näkisin sen tosta jo silmämääräisesti, mutta jos se olisi osunut se ratkaisu jonnekin muualle kuin tuohon ruutujen nurkkiin, niin mä saisin sen tarkan likiarvon näin. Täällä on tämä työkalut kohta täällä vasemmalla, naks. Ja mä otan tosta ton leikkauspiste, näin. Ja sitten kun mä klikkaan tota pistettä suunnilleen oikeasta kohtaan, niin se tunnisti, että jaa, tossa, tota leikkauspistettä mä haluan. Ja täältä taas palaan tonne algebra-kohtaan, näin. Nyt se näyttää tossa, että toi leikkauspiste, minkä mä klikkasin, niin se on piste 3, 1. Eli tämän yhtälöparin ratkaisu on, että x on 3 ja y on 1. Nyt mä voisin, jos mä haluaisin, niin syöttää tänne jonkun uudenkin yhtälön, vaikka miten monimutkaisen. Y on x potenssiin 3. Ja vaikka tommonen. Ja nyt se piirsi mulle tonne punaisella. Ja jos mä unohdan nyt hetkeksi vaikka tämän sinisen näin, niin nyt mulla olisikin tämmöinen yhtälöpari, missä toinen ei olekaan suora, vaan on tommonen 3. asteen funktiokäppyrä. Niin senkin yhtälöparin ratkaisun mä löydän tuolta.